Jaaha ja tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa mä käsittelen viikoittain yhden teidän äänestämänne aiheen ja tälle viikolle äänestitte Espanjataudin. Kun näin tämän aiheen, mä ajattelin, että mitä tästä voi sanoa. Siihen kuoli paljon jengiä, that's it. Kuitenkin kun pistin pääni kaninkoloon, alkoi mielenkiintoista shittiä löytymään. Ihan ekana voisi lähteä liikkeelle siitä, etten mä tajunnut oireen olevan niin älyttömän raffeja. Sanotaan, että fiilikset Espanjataudissa on sitä tasoa, että tuntuu kuin jokainen luu kehosta olisi murtunut. Monien potilaiden kasvot sinersivät, kun he voihkivat tuskissaan samalla pyörien verisissä lakanoissa. Sinertäminen johtui siis siitä, että keuhkot olivat sairauden loppupuolella niin pahasti kärsineet. Jokainen pienikin liike aiheutti älytöntä tuskaa. Ai niin, unohdinko mainita, verta vuosi suusta, nenästä sekä tietysti korvista, ja yskäkohtaukset olivat niin rajuja, että repivät vatsan lihaksia ja kylkiluiden jänteitä muussiksi. Historiaäänet kuvailee hyvin, mikä saakeli meininki oli esimerkiksi jenkkitukikohdan Camp Devensin sairastuvalla vuonna 1918. Porukkaa retkotti joka nurkassa ja nurkan vieressä kenttävuoteilla. Näky oli varmasti uskomaton. Sairastupa oli mitoitettu jopa 2000 hengelle, mutta arvattekos monta siellä tuolloin budjasi? Sieltä Marjukka Peltirumpa arvasi oikein takarivistä. Paikalla oli 8000 ei niin iloista veijaria. Homma oli siis niin, että päästäkseen ruumiin avaussaliin oli harpottava kuolleiden yli, sillä hehän eivät todellakaan mahtuneet enää ruumisuoneelle. No ei siinä. Nyt te tiedätte, että kyseessä ei ollut mikään ihan perus miesflunssa. Kun Espanjatauti saapui Suomeen, oli aika käytännössä pahin mahdollinen. Oltiin juuri selvitty verisestä veljen välisestä sodasta, kymmeniä tuhansia oli edelleen vankileireillä sellaisissa oloissa, ettei paljon soittele, ja nekin, jotka eivät olleet leirillä, kärsivät elintarvikepulasta. Suomi oli täysin valmistautumaton taudin leviämiseen. Kaikkialla ei ollut edes sairastupaa ja monesta pitäjästä puuttui myös kunnan lääkärit. Sitten pitää ottaa huomioon se, että työväenkortteleissa asuttiin aika saakelin ahtaasti ja sehän maistui Espanjataudille kuin kakkusynttäreillä. Tähän lisäksi se, että jos olit sattunut saamaan töitä, sun piti tehdä niitä sairaanakin, ettet saanut kenkää. Ei paljon saikuttelu soitellut tuolloin 1918. Yksi eniten damakea ottanut paikka Suomessa oli mikäs muukaan kuin inari. Homma oli mennyt siellä niin läskiksi, että terveitä oli tammikuussa 1920 enää lääkäri, 2 random jannua ja apteekkarin vaimo. Siis 4 tervettä koko fucking pitäjässä. Miettikää sitä. Kuolonuhrien määrä Suomessa ländää noin 19-27 000 henkeen. Todellinen luku on luultavasti isompi, mutta sitä on vaikea arvioida, sillä aikakauden kuoleman syytilastot näyttävät finkkua. Kuolleisuuslukuja ihmetellessä pitää muistaa, että myös kylmä ja ravinnon puute niitti suomalaisia seuraavaan elämään. Maa oli pirstaleina. Yliopistolehti päättää vanhan artikkelinsa pohdintaa siitä, että tulevaisuudessa suurimmat tekijät Espanjataudin kaltaisten pandemian leviämisen estämiseen olisivat diplomatia ja kriisinhallinta. Niitähän me tarvitaan näinä päivinä. Kun Espanjatauti puhkesi, oli käynnissä sellainen Never Heard-mähinä nimeltä ensimmäinen maailmansota. Ette ehkä tienneet, mutta minäpä kerron. Sota ja sairaudet kuuluvat yhteen. Ettekö usko? No, annan vähän esimerkkejä. Jenkkien sisällissodassa sairauksiin kuoli 2 kertaa niin paljon porukkaa kuin taisteluissa. Mutta ei se vielä mitään. Jenkkien ja Espanjan välisessä sodassa kuoli sairauksiin 6 yhtä taistelussa kuollutta kohtaan. Eikö sekään vielä riitä? 1900-luvun vaihteessa käydyssä buudisodassa sairauksiin kuolleita oli 10 yhtä taistelussa kuollutta kohtaan. Voitteko vähän makustella sitä? Yksi Espanjataudin massiivisesta aalloista otti paikkansa Ranskassa. Vuosi oli tosiaan 18, kun jäätävät määrät jenkkisotilaita sairastui saapuessaan Brestin satamaan. Ei siinä muuta kuin toiselle puolelle maapalloa kuolemassa vieraassa sairaalassa. Homma alkoi leviämään pahasti käsiin. Pian jo Sierra Leonessa sairastui porukkaa, sillä siellä pysähtyivät itään kulkevat laivat. Ei aikaankaan, kun Espanjatauti sai kutsua itseään sairauksista pelottavammaksi, eli pandemiaksi. Esimerkiksi vakavuudesta voi heittää sen verran, että esim. Philadelphiassa kuoli joka päivä 300 henkiä ja Espanjatauti oli yleisin kuolinsyy. Jengillä alkoi puntti hieman tutisemaan.
Toinen esimerkki, vaikka Japanissa oli hengityssuojain pakko ja heidän kuolleisuutensa jäi alhaisimmaksi kuin muualla Aasiassa, kuoli silti 260 000. Siis ei toi kuulosta edes ihmishengiltä, vaan joltain tilastolta. Numeroita näytöllä. Mutta jokaisella niistä oli oma elämä. Vanhemmat, ehkä rakkaus, lemmikkiä, you name it. No vähän niin kuin kaveri koronan aikaan, koulut, teatterit, kirkot sun muut pistettiin säppiin eikä edes hautajaisia varten saanut kokoontua. Lääkärit löysivät kotikäynneillään kokonaisia perheitä kuoleman kielessä. Miten tieto liikkui? Mistä tiesit, miten naapurilla menee? Oviin kiinnitettiin kreppipaperia eri väreissä. Valkoinen tarkoitti, että lapsi on kuollut, musta, että keski-ikäinen ja harmaa, että kuollut oli vanhus. Naapuruston ovet täyttyivät kreppipapereista ja näyn on täytynyt olla toivoton. Jossain kaivettiin samalla joukkohautoja, kun kuolleita oli yksinkertaisesti liikaa. Se, mikä tässä on älytöntä, on se, että sotilaskuljetukset jatkui edelleen hemmetin ahtaissa menoissa. Esimerkkinä USS Leviathan oli suunniteltu 6800 miehelle, mutta sen kannelle nousikin kunnioitettavat 11 000 sotilasta. Läppähän tässä on se, että ensimmäisen matkapäivän jälkeen purnukassa oli 700 sairastunutta. Eversti Gibson kommentoi touhua myöhemmin karuin sanankääntein. Kukaan, joka ei ollut paikalla, ei voi kuvitella olosuhteita. Potilaiden rajuista nenänverenvuodoista syntyneet verilammikot lainehtivat hyteissä. Kansi oli märkä ja liukas. Voihke ja pelästyneiden miesten huudot lisäsivät apua tarvitsevien epätoivoa. Laivalla vallitsi todellinen helvetti. Niin, jos purjehdit kohti Ranskaa siinä 18, kuolit yhtä todennäköisesti matkalle kuin taisteluun. Että sellaista meininkiä sitten noin 100 vuotta sitten. Se oli kesäkuuta 18, kun Suomessa kirjattiin 400 tapausta. Ensimmäiset uutiset sairaudesta olivat tulleet Espanjasta ja siitä se nimikin sitten saatiin. Oikea nimihän olisi ollut Amerikan tauti. Heinäkuussa sairastuneiden määrä raketoi 1300. Messissä oli toki myös muita sairauksia, kuten pilkkukuumetta ja toisintokuumetta. Koko homma oli aivan täys farssi. Se, mikä lisäsi hiittifaktoria, oli se, että espanjatauti iski pahiten nuoriin ja terveisiin. Miten se on mahdollista, en tosiaan tiedä. Koska oltiin niin saakelin fiksuja, Oulussa järjestettiin lestadiolaisten kokous. Kyllä se herra varmasti suojelee. Eiku hetkinen. Iin kunnan lääkäri vaan arvioi, että lähes kaikki sairastuivat kotiin palattuaan. Hienosti hoidettu jätkät. Niin mä pohdin, että mitä tästä nyt voi sanoa. Kai kokonaisuuskuolleisuus kiinnostaa jengiä. Se onkin vähän kinkkisempi data antaa. Hyvällä omalla tunnolla voi sanoa, että tauti vei mukanaan 10 miljoonia, jonkun arvion mukaan jopa 100 miljoonaa. Siis 100 miljoonaa. Kelatkaa, että Suomessa asuu joku reilu 5 miltsiä. Ei huhheas, mä vaan sanon. Tosiaan, mikään muu tauti, sota tai nälänhätä ei ole tappanut enempää jengiä niin lyhyessä ajassa kuin Espanjan tauti. Niin kuin kolmasosa maapallon väestöstä sai tartunnan. Ei sitä voi edes uskoa todeksi. Siis pelkästään vuonna 1918 Espanjan tautiin kuoli enemmän väkeä kuin AIDSiin 24 vuodessa. Se antaa vähän perspektiiviä. Vähän yllättävästi tauti katosi kuin itsestään. Totta kai se koitti vielä iskeä uusina aaltoina, mutta jo kun aselepo saavutettiin 18 lopulla, alkoi tauti näyttää hiipumisen merkkejä. Tosin pahinta jälkeä teki kuitenkin vasta taudin 4. aallosta 3. vuonna 19. Sitten Espanjan tauti hiipui hiljaa pois älyttömän killing spreensä jälkeen. Pikkuhiljaa yhteiskunta oli valmis palaamaan normaaliin tilaansa. Yes, jälleen kerran pakko heittää shoutouttia historian netille. Muutkin lähteet löytyvät tuolta Dessuboksista. Ja hei, meillä on tulossa iso juttu tälle kannulle ja on tulos podcasti, on tulos kaiken näköistä, niin nyt jos koskaan on teidän aikanne painaa sitä tilaa-nappulaa, olisi oikeasti tosi siisti juttu. Ja ne OG:t, jotka on ollut jo pitkään mestoilla, niin napatkaas oikeasti se kello. Kello siitä, niin ding ding vaan sanotte sille. Ja me näemme sitten ensi kontentin parissa. Mut oikeesti, iso juttu tulossa, että pitäkää penkeistänne kiinni, kun seuraavan kerran nähdään. Tai no kuitenkin, lähiaikoina. Nopee KSP. 1, 2, 3. Tosta. Taisit ottaa paperia, hävisit. No ei se mitään. Ensi kertaa.